kaikki! Tänään mä näytän teille, miten varustetaan hevonen. Ja mä vielä unohdin sanoa, että tää mun asu on ihan vääränlainen ratsastukseen, joten tää sellainen, mikä nyt onkaan transitions. No niin, tää asu on kyllä nyt paljon parempi. Ja muutenkin tää on paljon hienompikin. No niin, ja mä unohdin taas sanoa, että mun pitäis valita nyt heppa, koska siis mun äiti omistaa tämän tallin. Niin mä sain valita hepan, mutta ehdotti, no mä voin näyttää mitä heppa se ehdotti. Elikkä se siis ehdotti, että mä annan chocolate chip pudding, joka on mun takana. Mut se on niin tylsä, kun mun äiti sanoi, että se on niin tosi hyvin koulutettu. Ja no, mä voin itse kuluttaa hepan, joten mä kyllä otan, mä tiedän minkä mä otan. Mä kyllä nyt otan tän, joka on mun takana. Tän nimi on Torni ja tää on 185 senttiä.